Haluan, että ansaitset satoja tuhansia dollareita seuraavien 30 päivän aikana. Autan sinua jopa tekemään sen. Otan sinua kädestä kiinni ja ohjaan sinua satoja tuhansia seuraavan kuukauden aikana. Ja jos et onnistu, maksan sinulle 10 000 dollaria käteisenä omasta taskustani. Takaan, että ansaitset satoja tuhansia seuraavien 30 päivän aikana. Tai annan sinulle 10 000 dollaria käteisenä. Vain sillä, että tulet tälle salaiselle kutsusivulle, olet juuri ansainnut 10 000 dollaria takuu varmasti. Todennäköisesti et saa 10 000 dollaria minulta, koska tulet ansaitsemaan paljon enemmän. Satoja tuhansia dollareita seuraavien 30 päivän aikana. Kuukauden päästä saatat olla yksi niistä ihmisistä tällä vain jäsenille tarkoitetulla sivulla, jolla on 6 tai 7 numeron luku pankkitilillä. Voitko kuvitella, että ansaitset satoja tuhansia tähän aikaan ensi kuussa? Se ei ole vain mahdollista, se on lähes varmaa. Tein sama viime vuonna useiden ihmisten kanssa, ja kun otat haasteeni vastaan täällä tänään, teen saman myös sinun kanssasi. Se ei voisi olla helpompaa. Klikkaat vain hiirellä muutaman kerran. Sitten vain istut ja katsot, kuinka tällaiset voitot alkavat tulla tilillesi. Kun ansaitset rahaa tällä vauhdilla, voit virallisesti kutsua itseäsi miljonääriksi vain muutamassa viikossa. Totta, rahan ansaitseminen näin on mahtavaa, mutta parasta on, että tämä ei maksa sinulle yhtään mitään. Oikeasti ei yhtään mitään. Ilmaiseksi, 100%, täysin ilmaiseksi. Ei temppuja, ei allekirjoitettavia sopimuksia, ei kuukausimaksuja, ei sentin senttiä. Kun hyväksyt haasteeni täällä, tässä ja nyt. Ja aion tehdä kaikkeni, että rahat tulevat sinulle. Olen kuoleman vakavissani. Kukaan ei kysy sinulta rahoja, jotka olet kovalla työllä ansainnut. Osallistumisesi haasteeseeni on 100% ilmaista nyt ja aina. Täydellisen ja täysin ilmaista. Katso ympärillesi tällä sivulla. Täällä ei ole osta nyt tai lisää ostoskorin painikkeita missään tällä sivulla. Koska emme halua yhtään rahaa sinulta, annan siitä sanani. Kaikki on 100% ilmaista, kun sinä osallistut tähän haasteeseen täällä, nyt heti. Me emme ole täällä myymässä mitään, emme ole myöskään mitään epämääräisiä nettimarkkinoinnin guruja, jotka yrittävät saada luottokorttitietosi, jotta voimme tehdä helppoa rahaa ja putsata taskusi. Laita lompakkosi pois ja kuuntele tarkkaan seuraavia minuuttia ajan, koska selitän sinulle yksityiskohtaisesti, miten voit osallistua ilmaiseksi tähän haasteeseen ja ansaita satoja tuhansia dollareita tähän aikaan ensi kuussa. Olen Mikko Nieminen ja kyllä, minusta tuli miljonääri tekemällä samaa, mitä sinä opit pian tällä videolla. Aina kun näytän jotain, kirjaudun yhdelle tileistäni. Minulla on useampi tili, mutta näytän sinulle tämän. Kyllä, tilin saldo on 12 243 550 dollaria. En näytä tätä sinulle kerskailun vuoksi, tai että sinulle tulisi huono omatunto omasta taloustilanteestasi. Todennäköisesti sinulla ei ole miljoonia pankissa tällä hetkellä. Arvaan, että haluaisit, että sinulla olisi. Palat halusta tietää, miltä se tuntuu, tietäen, että sinun ei tarvitse enää koskaan tehdä töitä päivääkään elämäsi aikana. Että sinulla on enemmän kuin tarpeeksi rahaa, jotta voit ostaa mitä tahansa haluat, milloin tahansa. Olen varma, että haluaisit vihdoinkin saada se unelmatalon, josta olet haaveillut vuosia, tai lähteä pitkälle, eksoottiselle ja kalliille lomamatkalle ympäri maailman, Maldiiveille, Neitsytsaarille, Pariisiin. Voit saada nämä kaikki. Olen täällä kertomassa sinulle, että laitan taloutesi kuntoon. Haluan, että elät kuin miljonääri. Haluan, että sinulla on kaikki mahdollinen elämässäsi, mitä voit haluta. Ja seuraavien muutaman minuutin aikana näytän sinulle, miten voit saada satoja tuhansia pankkitilillesi seuraavien 30 päivän aikana. Ja miten voit varmistaa, että saat saman verran rahaa joka kuukausi tästä eteenpäin, takuvarmasti. Tiedän, että voin tehdä sinusta miljonäärin, koska olen tehnyt jo sen muille ihmisille. Ihmisille, kuten sinä. Itse asiassa olen onnistunut 100% joka ikisen ihmisen kanssa, jonka kanssa olen työskennellyt. Sinulla on kohta sitä runsaasti. Jokaisella haasteeseeni osallistuneella ihmisellä tulee nyt tällaisia rahoja säännöllisesti pankkitilille.
Tämä on rahaa, jota voit käyttää, säästää tai antaa pois, jos haluat. Sinulla on sitä runsaasti, jotta voit tehdä mitä tahansa haluat. Näytän sinulle, miten tämä raha alkaa tulla muutamassa minuutissa, ja miten voit varmistaa, että rahaa tulee näin loppuelämäsi ajan. Yksi parhaita puolia on, vain muutaman hiiren klikkauksen jälkeen raha tulee tilillesi automaattisesti. Sinun ei tarvitse tehdä muuta kuin katsoa, miten $100,000 tulevat tilillesi joka kuukausi tästä eteenpäin. Rahan tulo ei lopu koskaan. Uudelleen ja uudelleen, viikko viikolta, $100,000 voi tulla elämääsi. Vain muutaman minuutin päässä tästä hetkestä. Näit yhden pankkitileistäni. Olen monimiljonääri. Monet ihmiset, joiden kanssa ovat työskennelleet, ovat tulleet monimiljonääreiksi. Ja lopuistakin on tulossa. Kun $100,000 tulee pankkitilille joka viikko, en tarvitse yhtään enempää rahaa. Ja siksi haluan samaa sinulle. Haluan, että ansaitset niin paljon rahaa koko ajan, että et voi kuluttaa sitä tai edes antaa sitä pois riittävän nopeasti. Ansaitsen paljon rahaa. Myös sinä ansaitset pian paljon rahaa. Se on vähintä, mitä voin tehdä. Minun ei todellakaan tarvitse rehkiä hikihatussa ansaitakseni rahaa. En tee 15 tai 20-tuntisia työpäiviä. En mennyt hienoon yliopistoon. En ole tietokoneen nero. Ja edelleenkään juurikaan tiedä, miten finanssimarkkinat toimivat. Mutta se ei ole estänyt minua ansaitsemasta miljoonia dollareita markkinoilla ja näyttämästä sinun kaltaisillesi ihmisille, kuinka myös he voivat onnistua. Kyllä, tulet ansaitsemaan $100,000 seuraavan kuukauden aikana ja miljoonia dollareita ennen kuin huomaatkaan. Se on yksinkertaista, se on helppoa ja se on nopeaa. Ja minä olen mukana joka käänteessä. Aluksi olin melkein häpeissäni rahoista, jotka tienasin. Ystäväni ja perheenjäseneni menettivät työnsä, kotinsa, velkojat jahtasivat heitä. Ja joskus he jopa miettivät, mistä saada seuraava ateria. Silloin päätin, että en vain auta muita omilla rahoillani, vaan autan heitä ansaitsemaan itse rahaa. $100,000 kuukausi toisensa jälkeen. Ja pääsemään tilanteeseen, jossa heidän ei tarvitse huolehtia rahasta enää koskaan. Sinut on kutsuttu tälle yksityiselle, vain kutsuperusteiselle sivulle. Ja nyt myös sinulla on mahdollisuus ansaita rajattomasti rahaa. Kuten näet, olen jo auttanut muita onnistumaan. Ja tänään haluan tehdä saman sinulle. Haluan, että tartut haasteeseeni ja ansaitset $100,000 seuraavan kuukauden aikana. Tai saat $10,000 käteisenä minulta henkilökohtaisesti. Kuten sanoin jo aiemmin, en ole koskaan joutunut maksamaan $10,000. Jokainen ihminen, jonka kanssa olen työskennellyt tässä haasteessa, on ansainnut $100,000. Ja niin myös sinä ansaitset. Järjestelmäni toimii joka kerta. Se ei ole koskaan epäonnistunut tekemästä kenestäkään käyttäjästä miljonääriä joka ikinen kerta. Katso, kuinka nopeasti $250 voi muuttua $10,000 käyttämällä järjestelmää. Tässä on tuliterä kaupankäyntikili $250 aloituspääomalla. Ensimmäisen päivän jälkeen se on kasvanut $7,812. Toisen päivän päätteeksi tilillä on jo $19,400. Sitten $21,000. Seuraavana päivänä $34,900 ja viidennen päivän päätteeksi $41,500. $250 muuttui $49,500 vain 5 päivässä. Ja järjestelmäni hoiti kaiken, aivan kaiken. Sillä ei ole väliä, mistä olet kotoisin. Sekä ei haittaa, jos aloitat vähäisellä rahamäärällä. Sillä ei ole väliä, jos olet kokoaikaisessa työssä. Myöskään koulutuksellasi ja tietokonetaidollasi ei ole väliä. Sekä ei haittaa, jos et tiedä mitään finanssimarkkinoinnista, kaupankäynnistä tai rahan ansaitsemisesta verkossa. Järjestelmäni toimii joka kerta jokaiselle, ja se toimii myös sinun kohdallasi. Tulet ansaitsemaan $100,000 tähän aikaan ensi kuussa takuu varmasti. Miten voit osallistua? Miten pääset käsiksi tähän järjestelmään? Miten ansaitset $100,000 ensi kuussa? Säännöt ovat yksinkertaiset. Näin sinä pääset mukaan. Juuri nyt voin hyväksyä 20 ihmistä. Kyllä, vain 20 ihmistä kerrallaan.
Olen pahoillani, mutta yksinkertaisesti en voi ottaa mukaan enempää ihmisiä. Haluan, että minulla on tarpeeksi aikaa jokaiselle ja tarpeeksi huomiota jokaiselle, jotta he ansaitsevat rahaa tilelleen heti, jopa jo myöhemmin tänään. Se on siinä, 20 ihmistä. Ja koska työskentelen vain 20 ihmisen kanssa, tehdäkseni heistä miljonäärejä, 20 nopeammin tälle sivulle rekisteröityvää ihmistä ovat ne 20 onnellista, jotka ansaitsevat $100,000 tähän aikaan ensi kuussa. Ole siis ensimmäinen 20 onnekkaasta, rekisteröi ja hyväksy haasteeni, ja annan sinulle elämäsi muuttavan rahan ansaintajärjestelmän vain muutamassa minuutissa. Täydellisen, täysin, ehdottoman, 100% ilmaista. Ainoa asia, jota pyydän sinulta on, että nauhoitat lyhyen videon minulle ensimmäisten 30 päivän jälkeen. Siinä kaikki. Jos teet minulle videon tämän haasteen lopussa ja näytät kuinka paljon rahaa olet ansainnut, ja jos annat minulle hyväksyntäsi julkaista video tällä sivulla tulevaisuudessa, siinä on kaikki, sinut on hyväksytty, ja alat nähdä voittojen tulevan pankkitilillesi jo muutamassa tunnissa. Minä en myy mitään, eikä minulla ole mitään salattavaa. Jos siis hyväksyt tämän haasteen tässä ja nyt, ja jos olet yksi 20 ensimmäistä, joka täytti nämä tiedot tällä sivulla, ja jos olet valmis nauhoittamaan videon 1 kuukauden jälkeen, olet matkalla miljonääriksi. Rahat alkavat tulla tilillesi ja päästä aloittamaan uuden elämäsi ansaiten $100,000 joka ikinen kuukausi. Saat pitää rahat, jotka ansaitset tällä järjestelmällä. Vain muutaman minuutin kuluttua uusi elämäsi miljonäärinä muuttuu todellisuudeksi. Ja siinä epätodennäköisessä tapauksessa, että käytät tätä ilmaista järjestelmää, etkä ansaitse $100,000 seuraavien 30 päivän aikana, maksan sinulle $10,000 käteisenä omista taskuistani vain siksi, että vein aikaasi. Joten vaikka sinusta ei tulisikaan miljonääriä muutamassa kuukaudessa, olet jo ansainnut $10,000 käteisenä vain katsomalla tämän videon tänään. Siis jos olet täyttänyt tietosi tällä sivulla ja meillä on edelleen tilaa sinulle 20 ihmisen joukossa. Juuri nyt olisi erinomainen aika syöttää tietosi ja edetä seuraavalle sivulle. Paikkoja on vain 20, joten tämä ovi sulkeutuu erittäin nopeasti. Täytä siis tietosi nyt heti ja pian näet, kuinka tällaiset rahat tulevat tilillesi ja elämääsi. Syöttyä se tietosi sinun tarvitsee vain aktivoida järjestelmä. Sen jälkeen kaikki tehdään puolestasi. Sinun ei tarvitse tietää mitään kaupankäynnistä. Sinun ei tarvitse kuluttaa aikaa opettelemalla ja tutkimalla. Sinun ei tarvitse viettää unettomia öitä miettimällä, mitä tapahtuu, tai ansaitseeko järjestelmä sinulle yhtään rahaa. Se ansaitsee sinulle rahaa, paljon rahaa, 100% automaattisesti. Kunhan rekisteröintilomake edelleen näkyy tällä sivulla, sinulla on mahdollisuus. Täytä tietosi välittömästi. Ja lähdetään matkalle, jolla ansait $100,000 tähän aikaan ensi kuussa. Katso voittoja, joita teen päivittäin. Ja joskus useita kertoja päivässä. 10 000, 8 000, 12 000, tuossa on 9 000, 10 000 ja toinen 9 000. Tässä on yksi harvoista tappioista. Ja sitten voitot vaan jatkuvat. 10 000 voittoja päivät päästään ja kaikki tapahtuu automaattisesti. Ymmärrän, jos ajattelet, että tämä kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Mikä on juju? Rehellisesti, tässä ei ole mitään jujua. En myy mitään. Sinun ei tarvitse allekirjoittaa mitään sopimuksia, eikä maksaa mitään. En halua pankkitilisi numeroa tai luottokorttiasi. Annan sinulle tämän mahdollisuuden, koska olen itse ollut hyvin onnekas. Ja nyt on minun vuoroni antaa takaisin. Siinä kaikki. Kirjoita tietosi tällä sivulla nyt heti. Jos tila on vielä, se on siinä, olet mukana. Olet yksi 20 ihmisestä, jotka saavat ilmaisen pääsyn järjestelmään. Ja olet matkalla ansaitsemaan $100,000 tähän aikaan ensi kuussa täysin automaattisesti. Haluan tehdä yhden asian selväksi. Jos olet yksi heistä, jotka ostavat rikastu heti järjestelmiä verkossa, guruhuijareilta, valheellisine väitteen ja toimimattominen järjestelmäneen, tulet todennäköisesti järkyttymään, kun saat tämän järjestelmän. Kuinka helppoa ja nopeaa on astaa valtavia määriä rahaa.
Ne häikäilemättömät ihmiset ottivat kovalla työllä ansaitsemasi rahat. Minä en halua rahojasi. Haluan, että alat ansaita enemmän rahaa kuin mitä koskaan luulit, että on mahdollista. Satoja tuhansia dollareita joka ikinen kuukausi. Olen tehnyt sen jokaiselle, jonka kanssa olen aiemmin työskennellyt. Kunhan sinä syötät tietosi tällä sivulla, olet matkalla miljonääriksi muutamassa kuukaudessa ja ansaitset rahaa tilillesi vain muutaman tunnin kuluttua tästä hetkestä. Takaan sen, rahan ansaitseminen näin on superhelppoa. Kuka tahansa voi tehdä sen. 100% ihmisistä, joiden kanssa olen työskennellyt, ovat tehneet sen. Ja niin teet myös sinä. Tällä ei ole mitään tekemistä valuuttakaupan, pienten osakkeiden, internetmarkkinoinnin, kiinteistöjen, optioiden tai muun perinteisen kaupankäynnin kanssa. Olet ehkä kokeillut jotain niistä ja epäonnistunut, eikä se yllätä minua. Mikään perinteisistä ympäri internetiä myytävistä järjestelmistä ei tuota rahaa niin kuin tämä. Tämä järjestelmä on erilainen, täysin erilainen. Unohda kaikki, jonka olet kuullut tai oppinut aikaisemmin. Tämä järjestelmä on kokonaan erilainen. Ja ansaitset paljon rahaa, laillisesti, eettisesti ja erittäin nopeasti. En voi mennä yksityiskohtiin tällä videolla. Ja kun vain 20 paikkaa on vapaana, siinä ajassa kun olen selittänyt kaiken, kaikki 20 000 paikkaa ovat menneet. Kunhan syöt tietysti tällä sivulla, ja suosittelen, että teet sen nyt heti, tapaamme kanssasi sisäpiirin sivuilla ja kerromme kaiken, jotta pääset alkuun. Jotta alat ansaita satoja tuhansia dollareita tähän aikaan ensi kuussa. Syötä tietosi, tee video 30 päivän kuluttua ja kerro, kuinka sinä ansaitat satoja tuhansia dollareita. Ja jos jostain syystä et ansaitset tuollaisia rahoja, annan sinulle 10 000 dollaria omista taskuistani. 20 ihmistä on matkalla ansaitsemaan uskomattomia summia rahaa. Vain 20 onnekkainta ihmistä. Oletko yksi heistä? Syötä tietosi tällä sivulla nyt heti. Jos paikka on vielä vapaana, olet matkalla miljonääriksi. 20 vapaata paikkaa menevät nopeasti. Syötä tietosi tällä sivulla nyt heti. Jos vapaita paikkoja on vielä jäljellä, olet matkalla ansaitsemaan sellaisia rahoja, joilla voit tehdä mitä tahansa. Haluatko lopettaa työsi ja olla ikinä huolehtimatta rahasta enää? Teet sen. Viettää kesän huvilalla Toskanassa, nauttien maailman parhaista ruuista ja viineistä. Teet sen. Mennään ostamaan uuden Mersun, Lamborghinin, Teslan, Ferrarin tai Audin. Tai yhden jokaiselle perheenjäsenelle. Teet sen. Osta rantahuvilaa San Diegosta, vuoristomakin Montanasta tai Ranchin Texasista. Voit pian saada ne kaikki. Mitä voit ostaa? Mitä tahansa haluat. Syötä tietosi tällä sivulla nyt heti. Muista, tämä on 100% ilmaista. Ei maksuja, ei temppuja. Satoja tuhansia dollareita tähän aikaan ensi kuussa. Tai maksan sinulle 10 000 dollaria käteisenä. Syötä tietosi nyt heti. Jos tila on vielä, olet vain minuuttien päässä siitä, että saat tämän ilmaisen järjestelmän. Ja sitten vain tuntien päässä siitä, että näet ensimmäisten voittojen tulevat tilillesi. Sinun ei tarvitse ostaa mitään. Sinulla ei ole mitään hävittävää. Syötä tietosi nyt heti. Ja aletaan ansaita sinulle satoja tuhansia dollareita tähän aikaan ensi kuussa. Tee sen nyt. Jos tila on vielä, olet matkalla miljonääriksi. Täytä tietosi nyt heti tällä sivulla.